Morjens vaan kaikille, eli tässä on nyt vähän tämmöstä lyhyempää klippiä, niin esitellään mun ensimmäinen sähköpyörä. Eli tosiaan kyseessähän on Trekin malliston Powerfly. Tää taitaa olla se, olisiko ollut 7-malli. Mä en nyt enää niinku tarkkoja speksejä tästä muista, kun tästä on aika kauan kumminkin useampi vuosi, kun mä oon tän omistanut. Etujousitettu tossa on, oliks toi nyt 100-millinen etujousto. Ihan jees, silleen ei mikään kummonen, mutta ehkä parasta justiin on, tässä oli, että tämähän on yksi ensimmäisistä sähköpyöristä, mitä on Suomeen edes niin kuin tavallaan tuotu ainakaan tätä sarjaa, niin tämähän on tosi monta vuotta vanha. Ja varmaan sen takia myös tässä oli niitä ongelmiakin sen verran, mitä tässä oli. Ja kuten näette, niin tässä on toi SLX Shimanon jarru, missä on takavaihtaja, ei jarru, missä löytyy tämmönen, mikä tää on niinku clutch tavallaan, että tän kun laittaa on asentoon, niin sitten se vähän niinku jäykistää tätä, kun laittaa tonne off-asentoon, niin silloin tää liikkuu paljon helpommin. Mutta kun se laittaa on-asentoon, niin se ei periaatteessa liiku niinku ollenkaan. Se oli tavallaan se ongelma. Silloin kun tossa oli semmonen joku ihan tosi basic malli takavaihtaja, niin ketjut meni niin löysälle, että ne otti tähän kiinni. Ja multa meni ketjuja, että niinku ne tavallaan löystyi ja löystyi vielä enemmän. Tässä voi itse asiassa nähdä, että tähän on vähän irti tosta. Syyhän ei toki ole se, että mä laitoin ton sisälle sen virityskappaleen, joka ei sitten, mä en osannut laittaa noita johtoja tarpeeksi hyvin kiinni, ja sen takia se on tommonen, mitä mä ei tietenkään ole se syy. Pyörähän, eli ei ole takajoustoa tässä pyörässä, ihan perus jäykkäperäinen. Se oli ehkä silleen tavallaan helpoin tapa tutustua niinku sähköpyöräilyyn. Tosiaan toi moottori on toi Boschin Performance Line. Jos en nyt ihan väärin muista, niin 75 Nm vääntöä. Boschin moottorissa on nimenomaan se, että se toimii paremmin korkeilla kierroksilla, kun taas sit taas toi Yamaha, mikä mulla nyt tällä hetkellä on, niin se ei toimi niin. Se on vähän niinku, se vääntää niinku tosi hyvin niinku matalilla kierroksilla, ja se vääntää niinku huomattavasti enemmän kuin Boschin kone. Se CX-moottori, mikä on se uudempi, nythän sit on tullut vielä uudempi vihdoin viimein. Mä en itse henkilökohtaisesti huomannut edes eroa CX:ssä ja Performance Lineissa. Niissä pitäisi olla kai 10 Nm vääntöä lisää, mutta en henkilökohtaisesti sitä eroa näe tai tuntenut ainakaan silloin, kun mä ajoin kanssa tämmöstä samantyyppistä pyörää. Sitten tässä oli hyvä toi tommonen moottorisuoja. Kuten varmaan kaikki tietääkin, niin mä oon niin hirveä nössö, että mä en hirveästi maastossa mene, mutta se on hyvä semmonen niinku tavallaan turvana siinä lisäksi, että jos jotain vahingossa vedät johonkin kantoon tai jotain semmoista, ettei sitten moottori ole se, joka menee rikki. Tässä on toi Alpha Gold aluminium runko, ja mikä meinaa sitä, että tässä on tavallaan se Trekin lifetime warranty, mun mielestä tyyliin, olisiko kaikissa Trekin rungoissa, niin elinikäinen takuu, tosi siisti homma. Ja tavallaan täällä voi niinku sitten pistää menemään niinku sille oikein kunnolla, eikä tarvi silleen pelätä mitään, että joku hajoo niinku rungosta sitten. Ja tässähän on ihan perus tämmönen Boschin Powerpack 400. Sillä nyt, täällähän mä pyöräin niin silloin kerran sinne Ylläkselle, eli mitä sinne nyt tulee jotain 80 kilsaa suurin piirtein niitä mun reittejä, mitä mä pyörään esimerkiksi, sehän ei 80 kilsaa suurin, siis 60, jotain 60-50 siinä paikkeilla, niin sen verran siinä tulee. Kuten näette, niin tässä on tämmönen Jonne lokasuoja. En mä tiedä, mitä hemmettiin mun päässä oikein liikkui silloin, kun mä tän ostin, mutta ton lokasuojan siis, kun ruma kuin mikä. Eikä se edes ajanut asiansa hirveän hyvin, että En tiedä mitä. Sitten pari asiaa, mitä mä tosiaan tykkään tästä pyörästä, mikä oli tosi kiva, niin tähän sai ne nastat, mitä tohon löytyi.
mitä ne on niitä Shimanon, oliks ne Shimanon, mä laitan tähän kuvan miltä ne näyttää, mutta näitä Shimanon juttuja, niin niillä oli tosi kiva sitten talvella mennä. Mä käytännössä käytin tätä ympäri vuoden, mähän sain tällä aika nopeasti jotain 3000 kilometriä. Tosiaan Powerfly 7 malli. En edes tajunnut, että se lukee näköjään tossa. Yksi juttu, mistä mä tosiaan tykkään tosi paljon tässä pyörässä, niin on RockShockin toi shokkilukitus. Siitä kun painaa noin, niin nyt se pistää sitten ton lukkoon, niin sit se ei jousta ollenkaan. Se on tosi hyvä justiin silleen, niinku, jos kiipeä niinku jyrkempiä mäkiä ylös tai sellas, niin tavallaan, että se jousto ei ime sitä energiaa, vaan se menee sitten niinku siihen hyötykäyttöön. Tässä on jotkut ihan geneeriset, en tiedä mitkä, en tiedä. Jotkut Shimano on ihan basic jarrut, ei noissa ole mitään ihmeellistä. Silleen tää oli kumminkin aika halpa, tai silleen halpa, eihän nää siihen aikaan nää oli ihan sikakalliita, mutta halpa siinä mitassa, että tavallaan noiden komponenttien suhteen. Ja sitten varmaan paras lisäys, mitä mä tähän pyörään tein, niin oli sitten Boschin Nyon näyttö. Sitä nyt tässä ei oo, kun se on tuolla aivan jossain muualla kuin täällä mökillä. On unohtunut jonkun reppuun mukaan ja se on sitten taas siellä, mutta ei haittaa, mulla on onneksi toi oma pyöräni. Mutta olisi ollut kiva näyttää teille, että miten se Nyon näyttö toimii. Katsotaan joku video, niin mä näytän sitten. Mä tykkään myös näistä Boschin näistä napeista, niin nämä on paljon paremmat. Nämä niinku klikkaa oikein kunnolla, sä tiedät, että sä oot painanut siitä. Mä tykkäsin itse asiassa näitä ripeistä yllättävän paljon. Ne oli ihan aika kiva, kun voi tavallaan niinku lepuuttaa kättä siinä. Tavallaan saa enemmän pintaa siihen. Ja kun mulla on kumminkin aika pienet kädet, niin se on aika ikävää muuten. Edelleen originaali satula ja siltähän se näyttääkin. Siinä on hyvä perus Bond Trackerin satula. Tässä on näistä trekin pyörissä mun mielestä taitaa olla aika usein Bond Trackerin osia, että mä en nyt osaa tunnistaa, mutta tuolla on toi, niin tavallaan nää headsetti Bond Trackeria ja semmoista, ja sitten on nää kumit on kans. Olisiko vielä vitsi ihan originaalit. Sitten ne ainakin näyttää, kun nappulat ihan kuluneet. Tää on aika painava, tai jotain 23 kiloa. Tällä silleen niin painoa ihan kunnolla, mutta sillä on tosi hyvä kumminkin mennä tuolla maastossa. Tavallaan koomista, että toi on jäykkä perä. Ja mä en edes hirveesti valittanut, että se on epämukavaa ajaa. Mut sitten tuolla highbugilla, joka on 150 millimetristä joustoa ja edessä ja takana. Ja silti mä jotenkin pystyn valittamaan näistä, että ihmennöissä mäkin on. Ja tietenkin hyvä juttu tässä on, niin on toi jompulla pidike, kun taas siinä highbikessa ei oo tilaa sillä, kun siinä on se tavallaan moottori ja sitten keskijousitus, niin siinä ei jää oikein tilaa millekään. Rangehän tässä on silleen niinku maastossa se jotain 60, jossa poljet aika hyvin ite messissä, mutta jos sä et ite polje messissä, niin se on aika lailla puolet siitä, eli jotain 30. Tai siis pitää polkea messissä, mutta siis meinaan sitä, että siis se on vaan niin samalla avustuksella. Polkea pitää näissä Boschin koneissa, koska näitä ei saa silleen pelittää niin hienosti. Ei tässä pyörässä sen ihmeempiä, että siis tämähän on aika perus sähköpyörä. Mä nyt tein tästä tämmösen lyhyehköön videon, koska mun mielestä on aika siistii. Tavallaan tää on se pyörä, minkä avulla mä lähdin kokonaan nopeisiin sähköpyöriin tai yhtään mihinkään sähköpyöriin. Tää pyörä on ensimmäinen pyörä, minkä mä viritinkin sitten, koska se 25 kilometriä tunnissa yksinkertaisesti ei ollut tarpeeksi. Niin mun oli ihan pakko virittää se, koska se on niin hirveä. Mulla oli tosi pitkä työmatka silloin kesällä, kun mä olin töissä. Ja mä menin tietenkin pyörällä, koska mulla ei ollut vielä ajokorttia. Niin just sen pitkän työmatkan takia tavallaan mä viritin sitten sen. Että pääsee justiin, mulla taisi olla keskinopeus sit siinä jossain 30 paikkeilla, jotain 32-34, siinä välissä se taisi olla. Mä pyöräilen aika nopeasti töihin, yleensä mä tykkään kyllä niinku, kun mä menen töihin pyörällä, niin silloin mä menen vauhdilla. Ja kun siis mun yleensä työpaikat on ollut semmoisissa paikoissa, mitkä on niinku aika syrjässä, ollaan mä menen jotain semmoista pitkää yksinäistä pyörätietä pitkin, niin se on tosi kiva sitten, että siellä pääsee sitten menee. Mut joo, ei tässä pyörä sen kummempi. Tässä on Manatin ensimmäinen sähköpyörä. Omilla rahoilla ostettu.
vähän pyörä. Tää on aina kiva nähdä täällä mökille sille, vaikka tätä ei nyt taas pääse ajamaan, mutta ei saa haittaa, mulla highbike, niin is all good. Hyvä pyörä. Joo, ei tässä muuta tällä videolla. Se on kiva, kun katsoit tän. Varmaan yhdistän tän johonkin videoon todennäköisesti. En tiedä kyllä mihin, että voi olla joku lyhyitä klippejä kakkonen tyyppinen. Mä nyt vähän pilasin sen mun lyhyitä klippejä jutut, koska mun oli tarkoitus lisätä just tämmösiä juttuja sinne lyhyitä klippejä. Ja nyt mä voin lisätä näitä, kun niinku kaikki klikkaa lyhyitä klippejä episodin, niin olettaa, että näkee jotain mopojonneista, jotain semmos, sit se ottelisi tämmönen, jos no mitä vittua. Tietenkin täällä voisi kalastella näyttökertoja, mutta en mä ala semmosen. Kiitti, kun katsoit video, se on moro. Ja nähdään seuraavassa videossa tietenkin. Juu, ei.